Tiedättekö te, mitä me tänään tehdään? Duumin kuteen metsästyspidi. Mätkitkö? Joo, no niin. Moi, miten menee? JM täällä. Ja teistä, jotka on nukkunut tää ohitte, niin Doomfististä tuli Overwatch 2:ssa tankki. Ja pelaajamäärän tippuessa 5 per tiimi, myös hänen Cute Sprayn hankintaa helpotettiin. Nyt maatimalla vaan 4 osumista yhdellä meteostrikella 6 hahmon sijasta. Totta kai, jos voitais nyt väittää, että tähän tekee tästä vähän liian helpon nytten, mutta kun nyt Doomilla ei oo sitä tsariaa, joka heittäis Gravin, joka pitäis vihut paikallaan, että niihin vois tömähtää. Niin, ellei puhuta nyt Open Questa, niin tää on oikeastaan vähän vaikeampikin jopa. Nykyisenä tankkimainina mun on kuitenkin tehtävä velvollisuuteni ja yli 5 vuoden jälkeen hahmon julkaisusta hommata tuhoon nyrkyn spray. Ottei mun tarttis tehdä siitä toista videoa, niin laitetaan Kirikon kuteen myös tähän samaan syssyyn, koska se tuli randomilla hankittua yhdessä mätössä. Toivottavasti kelpaa. No niin, Defendissä Doomfisti. This is my chance, niin on pakko pelaa payloadia. Ana, mersi. Vido, vihot. Voi vittu, tästä on, tää on heti, heti alkuun tämmönen vaikee. Hei, kuset. Tiiva, musta. Vido, vinna pattu. Ei! Kiriko, pasko! Se ois ollut siinä! Kiiva jäi. Mä oon Anassa mieluummin. Ana missä sleepi? Ana on ilmanen. Ana on tässä. No ei vitussa. Ei vitussa! Mä käyn vähän akkaa. Okei, no nyt saatoin ottaa liikaa munaa. Kirjäs pänkätty. Kiiva jäi. Reijäin. Anaa jäi. Oulikko. Mikä se on nauna? Mä en tiiä. Kiriko. Aulikko. No dear! En mä tiedä mitä mä yritin. Oho, meillä on Jarska täällä mukana. Nyt on Suomi-tiimi vihuille ilmanen lol. Mä lähen pois. Täällä on kohta kolme. Täältäkö niistä orjista tuntuu, kun ne karkas niitä puuvilla plantaa sieltä? That's crazy! I was unspecific! Nyt hiljaa, Arne! No nyt, vittu Arne! Mä lähden pois! Nyt koko vihotiimi on perässä! Vittu! Actually! Poitella! No joku kuoli jo siinä. Ei. Mulla on ulti. Mä käyn hakee itelleni. Ja sleepe! Voi vittu! Nyt tää on ihan... Ei sä tapaat mut! Sä vuolasit mut vittu sinne! Sit vihu, käppäs pointin. Apekki. Tami hirtti. Rutia. Ana! Ulti! Mä pakko tehdä näin! Ana jää! Näin! Ei vittu. Vittu meteorstrike kai ees tapaa! Mitä vittua? Pystyis mä blokkaa tää? Pystyn! Tiiva lähe mekkiä. Tiiva DM kattu, hanski jäi. Siellä ois Tracer 1, mä oon lovi. Mä jään. Jäiks! Niillä ei sleepia. Vittu! Mitä siinä oli vaikka kuinka monta? Ne oli kaikki pointilla. Miten tosta ei tullu? What the fuck? Kuka vitun swaggeri tähän joinas nyt yllättäen? En tiedä kyllä nyt. Se on mun kaveri. OV2 ei oo koodattu sitä, että groupissa ei voi olla enempää kuin 5. Jep. Mä en käytä seiniä ollenka. Käytät seiniä vaan silloin kun mulle, kun mä tarvin. No! Se wall blokkas mun lyönni. Käytät seiniä vaan mä tarvin. Mä nukun, mulla ulti. Mulla ultihan justiin.
Molemmat on ulos. Vittu, mun on pakko ultata itteni ulos täältä. Soti! Ei tullut tästäkään. Mitä vittu, kyllä oli neljä vai lähtikö se mistä? Yksi oli pylvään takana, niin sen takia. Ammu mua. No mitä vittua, miksi Arne ammu? Nyt mä vaan pelaan voittaakseni, ei tässä niinku, tämän haluun voittaa. Aha, mä nuku. Se Reino Charge, iso, ihana, Arne, kiitos. Jätä seiniä vaan. Mä tarvin. Anna Antti. Täällä on Hansu musta. Mä? Hansu rupes duelaa. Mulla olisi ollut ihan just uusi ulti taas. Oh well. JM, otappa kuule tästä. Suolta. Mä toimin peittinä. Ei! Hei! 10 pelistä yhdessä oli pokettimäärä. Poketti on vähentynyt oikein. Kysyn. Mä sain sen! Jää! Mä sain sen! Yes! Yes! Mä voin kuvata tryhardaa. Vasta sormit risti, että Orisa osaa tankata. Mä sakotan sitä. Te joutuu tekee töitä, että se saa maksettu sakot. Mä sen kuolemaan nälkään. Mä laputan JKJ sua. JKJ, mä laputan sua. Mä laputan minkä kerkee. Mä pelaan nyt vähän päkis, koska mä haluan yrittää sitä skinia tai spreitä saada. Mun on pakko pelaa vähän kauempaa, että mua ei... Mä saan harjettua heduja vähän paremmin. Hoki takana. Tää Ori sai yhtään rekisteriä, et sen vieressä on hoki. Jepä sä oot tänne. Sori, Koji. En ehtiny. Tinkkasin taas. Osuin taas yhden tinkin. Ja sieltä tuli! Achievement unlocked, jokai. Nyt mä pelaan agro. Haluatko sä tulla JKJ tänne? JKJ, I swear to fucking gun. Noniin, ja sitten tämmönen. Okei, mä lähden haneen, heippa. Juokse sinne sisälle! Ovesta! Ai mitä, että ovi on väärinpäin! Mä tuun sinne! Yes! Hyvä! Sä oot fine! Mä sen vielä tatsia. Kaikki vähän kuollu, JKJ tällä vuotta. Ei oo kuollu, never die! Heroes never die! No mä kuolin. Meni paremmin kuin odotin. Sain pari heduriakin.